inside my own world of make believe. No niin, se on Jon Ulokster. Oi moi ja tervetuloa uuteen videon pariin. Ja mä arvasin heti kun mä teet nollaisen, että onneksi on sinkku tai nollaisen mieleen, miten on. Mä arvasin, eikä se ihan ole opettaa. Ja uutisen esikö, en tykkää käytetöistä. No, tästä tulee vastaus. No kyllä tykkään. Jos et kuunnellut tarkkaan, mitä mä puhun siinä videolla. Mä puhuin siinä videolla, että puhuin siinä videolla, että jos mä odotan niin kauan, kun joku oikea tyttö niin napsahtaa siihen, niin isken kiinni siihen tyttöön. Että joo. Mä arvasin heti, oli tällainen huh. Mä tein. Ja mä niin antan sille pakit sille tytölle, jonka kanssa mä olin treffeillä maanantaina. Sen takia, koska tajusin, että hän ei oo oikea mulle. Et no. Oi vitsi, heti luulla. Jos mä sanon, että onneksi on sinkku, heti täytyy päätä siitä. Etkö tykkääkään tytöistä? Ei sitä tarkoita, että onneksi mä oon sinkku. Ja mä en tykkää siitä tytöstä. Ei heti tarkoita, että mä en enää tykkäis tytöistä. Kyllä mä tykkään tytöistä, sori nyt vaan. Luuliks, että joku sitä kysyis? Luuliks, että mä nyt tekin pojista? No en. Mä tykkään kyllä tytöistä, mut se tyttö ei vaan oo oikea mulle. Et joo. Et sitten varmaan kattoo sitä video loppuun saakka, että heti on oma päätös. No kommentti. No. Se on voi voi, jos ei kato, niin ei kato. En mä tiedä, mistä oikein keksin nämä pään on omissa jutut. Nää jonnet. Heti on oma päästä. Etkö tykkää käyttötöistä? Kyllä mä vaan tykkään tytöistä. Että joo. Sori nyt vaan. Joo. Mä vaan odotan niin kauan, että joku kiva tyttö löytyis, niin sit tää poika on niin
iskemässä sitä, että joo. Jos löytyy mulla tai mulle kiva tyttö, niin heti iskemässä kiinni. Kukaan ei vie mulla sitä tyttöä. Jos mulla löytyisi kiva tyttö, niin. Mutta joo, tämä video on nyt tässä jo, se on heippa.